and welcome to Copycat Tube. I'm Hilda, a graphic designer and a YouTube video addict from Finland. If this is your first time here, this is a channel where I share my favorite YouTube content creators and make copycat videos with a Finnish twist. Today's Senpai is a channel I have actually mentioned before in my very first video, in which I was talking about Reddit reading videos. As this video is going to be quite long already, I decided to skip the forward part I have been doing and jump right into sharing today's star, or should I say, pyramid, Illuminati. Hello everybody and welcome back to the channel. My name is Blair, or the Illuminati, and today isn't so much of a deep dive as it is a strange observation I've made and wanted to share with you all. Illuminati, in real life Blair, joined YouTube in May 2013. The earliest video on her channel was uploaded in January 2019 and is titled What is an MLM? The History of Multi-Level Marketing. The channel started as a Reddit reading channel, and that's how I originally found it. I remember especially the r/antivax videos. Nowadays the content is mostly MLM deep dives and shady business overviews, sprinkled with some history and psychology related videos. The channel's visual side has also evolved, and I absolutely love the unique pyramid character sprites, which go really well with Blair's expressive voice. This is kind of a me video. This was kind of, I wanted this. I wanted to look into this more and I said, hey, I'm going to share it with you guys because it's something I'm kind of enjoying. So, here we are just vibing in my lane today. So sit down, buckle up, and let's go look at the spooky scaries. The sprites are made by an artist named Blake Burb. There are also some other folks who help with the videos, and I think that's one of the reasons why Illuminati videos have really leveled up. Can't wait to see what the future holds. So again, guys, thank you so much for making it to another video. I love you so much, and I'll see you in the next one. Bye! Go and check out Illuminati's channel if you haven't yet, but remember to come back as next is the time for the copycat video I have made. If you have watched my previous videos, you know the 3 copycat principles I have. 1. No parody. 2. Something borrowed, something me. And 3. In Finnish. With English subtitles. If you are here for the first time, well, now you know them too. I decided to try out making a MLM deep dive, so in today's copycat video I concentrated especially on the script writing. I also tried to create an interesting character to act as my avatar. It took quite a while to get this video ready, but here it finally is. Enjoy! Hei ja tervetuloa takaisin kanavalleni. Olen Hilda, tai Illumicat, ja tänään ajattelin sukeltaa verkostomarkkinoinnin maailmaan. Jos termi ei ole vielä sinulle tuttu, ei hätää. Otetaanpa heti alkuun pieni oppitunti. Verkostomarkkinointi eli monitasomarkkinointi eli MLM on liiketoiminnan muoto, jossa itsenäinen edustaja, ei siis työntekijä, jälleen myy edustamansa yrityksen tuotteita ja saa lisäksi provision yritykselle värväämistään uusista edustajista. Joissakin tapauksissa edustajalla itsellään pitää olla voimassa oleva kuukausitilaus, jotta hän voi toimia edustajana tai saada provisioita. Verkostomyynnin tyypillinen piirre on tulojen kasvu sitä mukaan, mitä enemmän alapuolella on myyjiä ja myyjätiimejä. Monesti verkostomarkkinoinnin tunnistaakin juuri siitä, että itse tuotteiden myynnin sijaan panostetaan uusien myyjien värväämiseen. Tämän on saanut tuta moni innokkaan edustajan sukulainen, ystävä ja tuttava.
Stereotyyppinen suomalainen on ujo ja hiljainen jurottaja, joka istua kyhjöttää saunassa, juo kaljaa, kyräilee tuntemattomia ja puhuu vain, jos on oikeasti jotain sanottavaa. Tähän stereotypiaan peilatessa voisi ajatella, että Suomi olisi viimeinen paikka, josta löytäisi verkostomarkkinointia. Itsekin äkkiseltään oletin, että ei kai se semmoinen täällä menesty, mutta tarkemmin ajateltuani muistin kaikenlaiset kutsut muovipurkeista kynttilöihin, joita on ollut jo iät ja ajat. Pienellä googletuksella vaikuttaisi siltä, että Suomessa on pinnalla ainakin 10 verkostomarkkinoinnin piiriin kuuluvaa yritystä. Siinä missä melkein kaikista näistä näyttäisi löytyvän jotakin poikkipuolista sanottavaa, yksi tuntuu nousseen viime aikoina erityisen huonoon valoon. Fitline. Miksi näin on? Otetaan selvää. Fitline on monikansallisen, alkujaan saksalaisen PM International AG:n vuonna 1995 lanseeraama tuotemerkki, joka pitää sisällään muun muassa ravintolisia ja ihonhoitotuotteita. Suomeen Fitline saapui vuonna 1996, kun PM International Finland Oy perustettiin. PM International Finland Oyn liikevaihto oli vuonna 2018 melkein 16 miljoonaa euroa ja liikevoitto liki 2 miljoonaa euroa, eli mistään nappikaupasta ei ole kyse. Siinä missä Fitline-tuotteita voi ostaa Vantaalla sijaitsevasta myymälästä, yrityksen toiminta perustuu pääosin itsenäisten jälleenmyyjien toteuttamaan suoramyyntiin ja markkinointiin. Jälleenmyyjiä houkutellaan mukaan varsin perinteisillä tavoilla. On lupauksia lisätuloista, auto- ja matkaeduista, uusista ystävistä ja toinen toistaan ihmeellisimmistä tuotteista. Kaikki ei ole kuitenkaan niin auvoista kuin pintapuolisesti voisi näyttää. Fitlineen liittyvät ongelmat voinee jakaa 3 kategoriaan. 1. Kyseenalaiset terveysväitteet. 2. Jälleenmyyjien ongelmallinen toiminta. Ja 3. Fitline-yhteisön kyvyttömyys ottaa vastaan kritiikkiä. Ongelmat ovat varsin tiukasti kytköksissä toisiinsa, mutta aloitetaan purkaminen vaikka terveysväitteistä. Fitlinein markkinoinnin kulmakivenä on toiminut jo pitkään yhtiön Nutrient Transport Concept, tuttavallisemmin NTC, jolla luvataan ravinteiden siirto solutasolle juuri silloin, kun niitä tarvitaan. Toinen erityisesti jälleenmyyjien keskuudessa ylistetty juttu on joidenkin ravintolisätuotteiden nauttimista seuraava flush-reaktio eli fläsäri, jonka väitetään todistavan tuotteen tehosta. Harmi vaan, että ensimmäisellä väitteellä ei ole tieteellistä perustaa ja toinenkin on vähän niin ja näin, ellei kyseisten tuotteiden tavoitteena ole nimenomaan aiheuttaa yliannostuksen synnyttämä väliaikainen suoliston ja ihon mikrosuoniston toimintahäiriö. Nostetaanpa esille vielä yksi Fitline jälleenmyyjien ilmeisen laajasti käyttämä työkalu, vitaaliainekartoitus. Kyseessä on oman hyvinvoinnin kartoituksen ja seurantaan tarkoitettu lomake, johon on listattuna jos jonkinlaista vaivaa ja ongelmaa. Lomake on tarkoitus täyttää ensimmäisen kerran ravintolisien aloituspäivänä ja sen jälkeen kuukauden välein 3 kuukauden ajan. Siinä missä lappunen ei suoraan väitä mitään, rivien välistä syntyy mielikuva, että ravintolisia käyttämällä voisi parantaa eri vaivoja ja jopa sairauksia. Ruokaviraston mukaan myytävien elintarvikkeiden, kuten ravintolisien, kaupallisessa viestinnässä ei saa luoda mielikuvaa lääkkeellisyydestä tai terveysvaikutuksista, mikäli kyseisiä terveysväittämiä ei ole sallittua käyttää. Tämä pätee myös käyttäjäkokemusten ja myyjien omien kokemusten jakamiseen markkinointitarkoituksissa. PM ohjeistaa jälleenmyyjien välttämään terveysväittämiä tai omia kokemuksia markkinoinnissaan, mutta käytännössä tämän ohjeen noudattamista ei tunnuta erityisemmin valvottavan. Vika tosin ei ole vain jälleenmyyjissä, sillä PM itse on jakanut ylläpitämillä sivuillaan kyseenalaisia väitteitä tuotteistaan, kuten esimerkiksi Pyramiditiimi-logi on oivallisesti kirjoituksissaan esitellyt. Wayback Machinein arkistojen mukaan Fitline-tuotesarjan virallinen suomalainen sivusto fitlinetuotteet.fi pysyi etusivun sisällöltään jotakuinkin samana ainakin kesäkuusta 2017 huhtikuuhun 2019 saakka. Luvattiin muun muassa, että tuotteiden toimivuus on vahvistettu lukuisissa itsenäisissä tieteellisissä testeissä,
tuotteemme on valmistettu vain terveyttä edistävistä raaka-aineista ja tuotteidemme makeutuksessa käytetään vain raaka-aineiden omia sokereita. Sitten jotakin tapahtui. Kelataanpa hieman ajassa taaksepäin. PM Internationalin esittämät terveysväitteet ovat herättäneet Suomessa närää ainakin jo vuodesta 2016, kun lääketieteen tohtori professori Juhani Knuuti käsitteli niitä kriittisesti blogissaan. Vuonna 2018 hän palasi aiheeseen saatuaan yrityksen palkkaamalta konsultilta uhkausviestejä. Aihe nousi lehtijutuksi asti. Alkuvuodesta 2019 Fitline nousi negatiivissävytteisiin otsikoihin, kun PM International AG solmi yhteistyösopimuksen Suomen Urheiluliiton SUL kanssa ja heräsi keskustelu, onko kyseenalaisista terveysväittämistä tunnettu yritys oikeanlainen yhteistyökumppani urheilijoille. Lieneekö kevään aikana kertynyt viimein tarpeeksi painetta siivota sivujen sisältöä lainmukaisempaan muotoon, sillä kesäkuussa 2019 sivulla todetaankin yhtäkkiä vain, että tuotteemme valmistetaan puhtaista raaka-aineista kansainvälisten laatustandardien mukaan. Riippumaton laboratoriopalvelujen tarjoaja testaa säännöllisesti ja riippumattomasti tuotteidemme laadun, ja kaikki Fitline-ravintolisät on hyväksytty Kölnin listalle. Näillä lupauksilla mennään edelleen. Aiemmat lupaukset tutkitusta tehosta ja luonnollisuudesta ovat siis vaihtuneet lupaukseksi siitä, että lisäravinteet ovat puhtaita, eli niiden joukosta ei löydy esimerkiksi torakoita, tai että ne eivät sisällä doping-aineita. Onhan sekin jo toki jotakin, mutta itselleni se ei oikein riitä perustelemaan, miksi ostaisin esimerkiksi tämän 37 € lisäravinteen, josta huimat 72% on lisättyä rypäle eli panimosokeria. Joku saattaa nyt kysyä, että miksi kaivella menneitä, eikö ole hyvä, että yritys korjaa virheensä? Virheiden korjaaminen on toki oikein, mutta mikäli se tehdään salassa ja vaivihkaa, on se epärehellistä kuluttajaa kohtaan. Lisäksi vanhat tiedot pyörivät edelleen joidenkin edustajien keskuudessa, esimerkiksi väitteet sokerista. Tämähän on sinänsä eduksi yritykselle, sillä he voivat loppuviimeksi pestä kätensä yksittäisten edustajien puheista. Knuuti tiivistää Fitline-markkinoinnin varsin osuvasti. Fitline-tuotteiden markkinointi sopii aikamme trendiin. Ensiksi väitetään, että normaali ravintomme on puutteellista eikä anna meille riittävästi ravinteita. Sen jälkeen medikalisoidaan ihmisten hyvin tavalliset tuntemukset, kuten väsymys ja stressi. Ratkaisuksi niihin tarjotaan taikavaikutteisia ylihintaisia lisäravinteita. Höysteenä käytetään pseudotieteellisiä väitteitä, laatustandardeja ja logoja. Niillä ilmeisesti pyritään peittämään se seikka, että varsinaisia tutkimuksia tuotteesta taikka sen tehosta ei ole tehty. Siinä missä tuotemyyntiä yritetään edistää kyseenalaisin terveysväittein, uusien edustajien houkuttelussa lupaukset rohkaisevasta yhteisöstä ja uusista ystävistä ovat isossa osassa. Yhteisöllisyys ja ystävyys ovat upeita asioita, mutta mikäli niiden ylläpitävä voima on taloudellisissa motiiveissa tai jopa pakotteissa, sopii kysyä, kuinka aidosta ja molemminpuolisesta yhteydestä on kyse. Yle julkaisi tämän vuoden maaliskuussa jutun, jossa toimittaja Jonna Karjalainen soluttautui Fitlinen verkostoon ja pääsi paraatipaikalta katsomaan ravintolisien jälleenmyyjän elämää. Jutussa Karjalaisen kohtaamia väitteitä ja ilmiöitä kommentoi jo tutuksi tulleen Knuutin lisäksi psykologi Mari Huhtala, joka on erikoistunut työpaikkojen ja organisaatioiden psykologiaan. Hän kuvailee verkostomyynnin houkutusta varsin osuvasti. Verkosto tarkoittaa sananakin jo sitä, että ihminen kuuluu johonkin. Se on ihmisen perustarve. Se herättää tunteen samanmielisyydestä ja saman tavoitteen eteen toimimisesta. Uusissa ystävissä ja kannustavassa yhteisössä ei ole mitään väärää, ei tietenkään, mutta kuten Karjalainenkin pohtii, myydäänkö nyt ystäviä vai vitamiineja? Jokaisella on toki oma vastuunsa kriittisesti miettiä ja mahdollisesti kantapään kautta oppia, kuinka aitoja ja pyytteettömiä ihmissuhteita hän voi tämän kaltaisen toiminnan kautta saada, mutta jos edustaja itse lähestyy toista ihmistä ystävyyden varjolla ja käyttää tietoisesti hyväkseen tämän haavoittuvaisuutta, esimerkiksi yksinäisyyttä, ollaan eettisesti erittäin kyseenalaisella maaperällä.
Helsingin Sanomien vuosi sitten julkaisemassa jutussa haastatellaan 25-vuotiaasta Maisaa, joka kertoo liittyneensä muutama vuosi aiemmin Facebookissa uusien ystävien etsimiseen keskittyvään ryhmään. Hän sai yhteydenoton yhdeltä ryhmän jäseneltä ja ilahtui, kun heillä tuntui klikkaavan. Uusi ystävä alkoi pian mainostaa Fitline-lisäravinteita, joiden jälleenmyyjä hän oli. Maisa oli epäileväinen, mutta päätti kuitenkin kokeilla tuotteita. Kun tuotteet eivät sopineetkaan hänelle ja hän lopetti niiden käytön, katkesi myös kaverisuhde. Maisa kuvailee myöhemmin, että hänelle jäi varsin hyväksi käytetty olo. Enkä yhtään ihmettele. Fitline-edustajien kyseenalaisia toimintatapoja on paljastunut myös muillakin osa-alueilla. Somevaikuttaja Jenne Järvinen, tuttavallisesti CC, julkaisi viime joulukuussa 1,5-tuntisen videon, jossa hän käy hyvin perusteellisesti läpi Fitline-markkinoinnin epäkohtia. CC:n videossaan jakamat alunperin omilta someseuraajiltaan saamansa kuvakaappaukset ovat melkoista luettavaa. Ei ole aina noudatettu 30 päivän palautusaikaa tai edes kerrottu siitä asiakkaalle. Asiakkaita on rekisteröity puhelimitse ilman, että sopimusehtoja on luettu asiakkaalle ääneen, ja joissakin tapauksissa maksukorttitiedot on otettu muistiin ilman, että on tarjottu vaihtoehdoksi laskua. Moni tukkuhintaisen kestotilauksen ottanut ei ole tiennyt, että tosiasiassa kyseessä on jälleenmyyjän hinta ja että heidät on rekisteröity moiseksi. Et jos PM:n perusarvoja on avoimuus ja rehellisyys, niin se ei ole kyllä tullut missään vaiheessa esille. Sen takia mä haluaisinkin vaatia PM:ltä oikeasti ryhdistäytymistä tämän asian eteen. Ja nimenomaan sitä avoimuutta ja rehellisyyttä ja kannanottoa asioihin. Ja sitä, että PM vaatisi niitä omia jälleenmyyjiäkin toimimaan vastuullisesti, avoimesti ja rehellisesti. Et musta on tosi outoa, että edes tää emoyhtiö ei ole vaatinut näitä jälleenmyyjiä korjaamaan tätä sotkua, vaan tavallaan heittänyt nämä jälleenmyyjät bussin alle ja syyttänyt sitten yksittäisiä myyjiä. Mutta kyse ei oikeasti ole yksittäisistä myyjistä, vaan tämä koko toiminnan rakenne emoyhtiöitä myöten on aika lailla Miten Fitline-yhteisö on sitten vastannut saamaansa kritiikkiin? Knuti, joka kirjoitti blogitekstin Fitline-markkinoinnissa käytetyistä kyseenalaisista terveysväitteistä, sai kalliilla lakimiehillä uhkailevan viestin PM:n palkkaamalta välikädeltä, joka ei kuitenkaan osannut antaa perusteltua kritiikkiä tekstin virheellisistä kohdista. Fitline-yhteisöön soluttautunutta karjalaista neuvottiin jättämään väliin kaikki kriittiset videot ja artikkelit, koska menestyvät firmat joutuvat aina kritiikin kohteeksi. Ja kritiikki on vain kateellista toimintaa. Ystävyyden sijaan suoramarkkinointia saaneen Maisan kokemus oli, että kysymyksiin ei vastata ja kysyjä blokataan. CC:n videossa esitettyjä epäkohtia on sanottu edustajien Facebook-ryhmissä valheiksi ja kateelliseksi panetteluksi. CC:n mielenterveyden tilasta on levitetty todella julkeita valheita ja häntä on uhkailtu niin edustajien kuin PM International Finland Oyn toimitusjohtajan toimesta lakimiehillä. Mitä tämä kertoo Fitlineista yrityksenä ja yhteisönä? Ei kovin hyvää. Ymmärrän, että kynnys asioiden kriittiseen tarkasteluun voi olla hyvin korkea, jos hommaan on jo upottanut rahaa, tai erityisesti jos on päässyt tienesteille. Tuskinpä kukaan on erityisen mielissään oman elinkeinon ollessa kyseenalaistettuna. Toivoisin kuitenkin, että Fitline-yhteisö olisi rehellinen itselleen ja muille ja puhuisi asioista niiden oikeilla nimillä. Jos joku edustaja tai edustajaksi ryhtymistä harkitseva on eksynyt tänne asti, haluaisin sanoa seuraavaa. Ensinnäkin, tiiminvetäjä ja muut verkostossa ylempänä olevat ovat innoissaan sinusta ja muista tiimisi alempien tasojen edustajista eritoten siksi, että sinä, mahdolliset myyntitulosi ja kaikki mahdollisesti värväämäsi uudet edustajat myynteineen lihottavat heidän palkkapussejaan. Eivätkä he muuten ottaisi joukkoihinsa ihan ketä vain tietoihin, taitoihin tai kokemukseen katsomatta. Toiseksi, tuotteet ovat kalliita, koska muuten yritykselle ei jäisi katetta maksaa ylempien kerrosten provisioita. Jotta saisit katettua oman melkein 90 € kuukaudessa maksavan kestotilauksesi, joka muuten vaaditaan jälleenmyyjähintaisten tuotteiden hankkimiseen ja provision saamiseen rekrytoimiesi edustajien tilauksista,
Tarvitset noin 9 omaa kuukausittain tilaavaa asiakasta tai yksittäisen tyypin, joka suostuu joka kuukausi ostamaan sinulta oman satsisi pois. 3. Rahallinen menestys ei tule lopulta tuotemyynnistä, vaan siitä, miten paljon saat rekrytoitua uusia edustajia. Jos sinulla ei ole ennestään laajaa someseuraajakuntaa, oletko valmis käymään läpi sukulaisesi ja ystäväsi ja mahdollisesti vaikuttamaan sekä nykyisiin että tuleviin ihmissuhteihisi negatiivisesti? Oletko valmis tekemään paljon palkatonta työtä silläkin uhalla, että on hyvin epätodennäköistä, että saisit allesi samanlaista verkostoa kuin nykyiset helmisimpukka-timanttimanagerit, jotka sattuivat mukaan ennen markkinoiden kyllästymistä ja ovat olleet bisneksessä kymmeniä vuosia? Jos sinulle ei tuota ongelmaa hyväksyä näitä seikkoja ja sinusta on moraalisesti ihan ok, että pyramidin huippu tiedostaa nämä samat asiat, mutta ei puhu niistä suoraan ja rehellisesti, vaan päinvastoin kieltää kriittisen ajattelun negatiivisuutena, mikä minä olen sinua estämään. Voin kuitenkin ihmetellä ääneen, mitä se kertoo sinusta ihmisenä. Jos taas yksikään näistä kohdista tuntuu sinusta kyseenalaiselta, suosittelen vakavasti miettimään, onko tällaisessa toiminnassa ok olla mukana. Siinäpä oli asiaa kerrakseen. Mikäli aihe kiinnostaa, olen listannut tämän videon kuvaukseen käyttämäni lähteet. Jos suomen kieli taittuu, suosittelen erityisesti katsomaan CC:n perusteellisen videon. Toisena erityissuosituksena mainittakoon myös Pyramidi-tiimi-blogi, jossa on rutkasti tietoa sekä Fitlineista että MLM-jutuista ylipäätään. Mutta olisikohan siinä tarpeeksi tällä kertaa? Jos videosta oli sinulle iloa, muistathan jättää tykkäyksen, kommentoida jotakin ja vaikka seurata kanavaa, jos et sitä ole vielä tehnyt. Kiitos kaikille katsojille, hyvää päivänjatkoa ja nähdään taas. Moikka! Welcome back! Hope you liked it. This was actually my very first time writing this kind of script, and I hope it doesn't show too much. While I'm happy with the final outcome, I feel like I could have used a little bit more time for the thought process, like what I really want to say and why I want to say it. I mean, I was thinking just this morning that if a Fitline distributor or some other MLM person saw my video, would their opinion change? To be honest, I don't think so. I actually feel a little bit bad for the distributors who really believe in the products and are now feeling hurt because of all the videos and the news articles, but at the same time, come on people, you can get quality supplement for far less expensive. Before anyone tries to play the "if you haven't tried it yourself" card, yes, I actually have tried Fitline stuff before. Some years ago I entered a supermarket raffle and won a body composition test or something like that at the nearby gym. After the test, the gym person gave me some free stuff like a shaker bottle and some vitamin drain powder samples. I have been thinking why the Fitline logo seems so familiar, and I actually realized it's because those free samples were Fitline stuff. They were okay, nothing too special, but as they were super expensive, I didn't feel like ordering more, as I was a poor student and I was happy with the cheaper supplements I already had. Then I forgot the whole thing and remembered it after I started editing today's video. But yeah, that's enough of that. How did you like the Illumicat character? I tried not to use too much time as this whole project was already quite big, so I used Overcat as a base and made the sprite variations quite simple. Illuminati's avatar is based on the all-seeing eye, so I wanted my character to have some supernatural elements too.
The character and my voice didn't really feel like a match though, so that's why I played around with the pitch. I had my boyfriend to listen to it beforehand, and he said that it's not irritating, just funny, and I hope that you folks feel like that too. I really like the character, and I hope that I could maybe use it in some future production. Okay folks, that's all for today. Thank you for watching. This turned out to be quite long, and if you watched the whole thing, you are the best. I'm Hilda, your friendly Finnish copycat, and I hope to see you next time. Moi moi!